taas pätkä. Mä olen, että toi tulee toi kala ennen kuin oikein ehtinyt mennä pohjaan asti, kun se iski. Kylläpäs nyt. Kyllä syöntipää katsoo, että kaikki iskee kiinni. Iskee nyt joku. Onko isoin ohi? Oli! Se isoin iski sieltä ohituskaistalta, niin hyvä kun täälläkin toimii noin tavallaan noin säännöt, että vähän niinku viidakossa. Kyllä se niinku, ne on syytä minkä takia ne on isoja. Ne on taitavia kovia jätkiä tänäisiä.